Se olisi nyt sitten kaikki 8 pizzaosta ohi, ja jos saan pyytää leijonia kohtelimen poistumaan hetkeksi. Niin, se annetaan leijonille kohtaus vielä kerran aplodit. Eli pyydän teitä palaamaan takaisin, kun olette saaneet top 3 listan selvitetyksiä. Me sillä aikaa tässä vähän otetaan varmaan kuuhuvaa. Mahdollisimman vähän. Niin. Oliko hyvä vastaus? Kuohuvaa olet saatte. Kuohuvat tuolta vai? He saavat vasta, kun tulee takaisin, niin saadaan nopeammin heidät paikalle. Kun olette hommat tehnyt, niin sen jälkeen kuohuvat. Eli ihan muutama käytännön järjestely tässä. Eli tosiaan leijonat vetäytyy tuonne hetkeksi ja toivomme, että ette karkaa kovin kauas tällä aikaa, kun he käyvät tuossa sen top 3 listan, miten se nyt sanotaan, rakentamassa. Meillä on tässä tämän julkaisun jälkeen, top 3 julkaisun jälkeen, niin illallinen täällä katsottuna, ja toivoisimme, että sinne siirrytään rauhallisesti ja välit pitäen, että pystymme jatkamaan samalla tavalla kuin tähän asti tämän turvavälien kanssa. Ja yllätys siellä on sitten jälkiruoka, eli se on semmoinen pieni musiikkiesitys, nuoren naisen musiikkiesitys teillä sitten tuossa ruokailun ja kahvin välissä. Mutta niin oltaisiko me valmiita täällä ja mielellään siinä etänäkin, jos kaikilla olisi kamerat auki ja kahvikuppi tai kuohuva, miten se nyt sitten onkaan, mutta otetaan tuolta lasit ja ollaan sitten valmiina kipistelemään, kun tiedämme top 3 listan. Kysytään ensin yksi kysymys. No. Ketä jännitti tämä ilta? Ei ketään. Okei. Okay. Pari myönsi. Okei. Okay. Kohta ei jännitä. Otetaan kuohuviini. Ja sitten ollaan valmiina, kun leijonat. Joo, mielellään rauha. Kaikki tehtäisiin tässä nyt loppuillastakin vielä riittävien välien kanssa, kyllä. Niitä organisoidaan. Joo, oikein hyvä. Otetaanko tästä eturivistä sitten? Kiitos. Hyvä, että sitä löytyy tämmöinen organisoija. Oliko alkoholittomiakin? Sieltä löytyy myös alkoholittomia. Taitaa olla vähän eri värisiä tuossa näyttäisi olevan. Onko valkoisella lapulla? Ja siellä etäyhteydeltä olisi tosiaan mukava, jos kamerat saatte auki siellä taas, niin nähdään sitten kaikki teidätkin.
Ja onko kaikki tullut jo takas nyt tauolta? Eli nyt on leijonan luola on kokoontunut ja leijonat on päässyt tuloksensa ja annetaanko me leijonille mikki ja sitten pääsevät kertomaan raadin tulokset. Tuomarista on siis kokoontunut ja kiitoksia kaikille pitsaajille. Alussa vähän mietin, että minkälaisia pitsejä ja keissejä sieltä tulee. Voin sanoa, että taso oli huomattavasti korkeampi kuin odotin. En mitenkään negatiivisesti ajatellut asiaa, mutta hienoa työtä on tehty tässä teidän uudessa konseptissa. Onnittelut Savonialle ja onnittelut tiimeille ja kaikille, jotka ovat tätä hommaa tehneet. Ja nyt me käydään tässä läpi top 3 keissiä ja lähdetään sieltä kolmannesta liikkeelle, että jos mä aloitan sen kolmannen julistamisen. Eli tässä tapauksessa on selkeä ongelma, johon on semmoinen kokonaisvaltainen ratkaisu koottu ja se esiteltiin aika hyvin. Taustatyötä oli tehty hyvin ja siinä on toki vielä tekemistä ennen kuin se on ihan finaalissa, mutta on selkeitä, että tämä on semmoinen oikeasti kokonaisvaltainen ratkaisu. Ja tämä tiimi on Motivated Elephant. Onnea. Onneksi olkoon. Ja sitten pieni palkinto. Tuomarista tykkäsi tosiaan tästä, teillä on tämmöinen, ihan niin kuin Jari sanoi, että kokonaisvaltainen ratkaisu ja siinä tietysti huomio meillä kiinnitty paljon siihen itse pötköttimeen ja tykättiin siitä, että tämä kokonaisvaltaisen ratkaisun ensimmäinenkin osa pystytään ottaa itsenäisesti käyttöön, jos näin katsotaan. Kiitos. Kiitoksia. Jos minä jatkan, eli sitten päästään tähän kakkossiaan, josta pitää kiittää ensiksi hyvästä loppauksesta. Myös pitsi oli oikein hyvä. Eli myöskin tässä on selkeä ongelma, johon on selkeä ratkaisu, olette kehittänyt, ja savut silmille ratkaisu, eli Stella Renovo, onnea. Tuomaristo ajatteli myös niin kuin, tässä oli monta hyvää asiaa ja yhtenä asiana muun muassa myöskin tämä pienhiukkasten ilmaan pääsyn estäminen. Hyvin niin kuin tältäkin kannalta ei pelkästään se, että tulee ne savut silmille ja ratkaistaan tällainen ongelma. Eli oikein hyvää työtä ja pitkälle olitte asioita miettineet. Teillekin on palkinto. Pienenä lisävinkkinä, että se ambitiotaso olisi ehkä voinut olla, ehkä kannattaisi miettiä se vähän isommaksi. Markkinoita riittää. Prosecco Italian markkinoita. No niin, sieltä Italia haltuun. No niin, otetaanko vähän yhdessä? Otetaan. Nyt sitten on voittajan julistusta vaille valmis. Ainakin omasta mielestäni tämä oli päivän paras pitch esityksenä, toki sisällöltäänkin. Tässä ei voi ehkä sanoa, että on selkeä, äärettömän iso ongelma. Ratkaisu ei ehkä vielä ollut täysin selkeä, mitä se konkreettisesti on, mutta se arkkitehtuuri tuntuu olevan siinä kuitenkin selvillä. Se, mistä tykättiin, niin oli myöskin se, että oli ainakin selkeä exit. Ajatus, se, että onko se sitten se vai ei, mutta ainakin niin kuin selkeästi jos sitä niin kuin exittiä ajatellaan, mikä on ihan hyvä, kun sijoittajille puhuttu. Ja tosiaan markkina on iso globaali ongelma. Ja voittaja on? Luonnonvoimat. Oli
sitten melkein champagnea, jotenka saa ranskalaista kohvia. Loistavaa Pia ja Marjut ja Tarja hienosta duunista. Jee, hyvä Pia ja Tarja. Tässä jos joku haluaa vielä jotain sanoa, niin saa sanoa. Minä sanon tässä, että leijonat ovat puhuneet. Nina ja velimat, jos puhutaan vielä hetki leijonille. Siinä on... Anteeksi, vielä sanon sen, että nyt kaikki te kolme, jotka näin hienosti pärjäsitte, niin meillähän havoja perkele ohjelmassa räyhä alkaa alkuvuodesta bootcamp ja sen jälkeen accelerator, niin tulkaapa mukaan, nyt olette sen verran pitkäjällä jo, niin vähän sparrataan lisää ja sitten rahahanoja hakemaan heiltä ja heidiltä loput. Ja ja tahko ski lift pitsi siihen väliin, että nyt vaan tosi toimii. Kiitoksia. Kiitos. Niin, sanon vielä senkin, että jos jollakin on jo yhtiö valmiina ja on niin kuin sijoitettavissa, sijoituskelpoinen tilanne, niin meillä on Fiban Pits Itä-Suomi ensimmäistä kertaa tuossa 14. päivä tammikuuta, jossa on sekä myös Joensuusta ja Mikkelistä mukana. Että me tässä sitä vielä vähän hiotaan, mutta tämmöinen myös tiedonjyvä. Joko me oltaisiin ansaittu ne? Ihan pieni hetki. Kiitoksia Leijonille, kiitoksia tiimeille. Aivan huikea matka, 11 kuukautta ollaan kuljettu. Tämähän on melkein kuin synnytys, ja niinhän tämä olikin synnytys. Meillä puhutaan tässä tiimiopimissa nimenomaan, että nämä tuotokset, mitä tiimit tuottaa, niin ne on synnytyksiä. Ja tämä se oli vasta synnytys, että kaikille tiimeille kovasti kiitoksia. Ja kiitoksia Leijonille. Tämä oli hieno paikka ja tulitte meitä tänne jeesaamaan ja antamaan oman näkemyksenne tähän aiheeseen. Että iso kiitos, että saatiin tähän vielä tämmöinen ulkopuolinen näkökulma. Kyllähän me ollaan heitä potkittu ja kannustettu, mutta kyllä tämä teidän panos on tähän ollut semmoinen, joka varmasti heille jää mieleen tästäkin eteenpäin. Ja pieni muistaminen Savonialta, tämmöistä kotimaista, myös sitten ehkäpä jotakin innovaatiota sielläkin on tulossa, ja, tai enpä tiedä, mutta se jääköön nähtäväksi. Haluatko velimatti käydä? Mutta ei voida nyt halata eikä kätellä, mutta kauniisti kiitämme tästä työstä, minkä olette. Ja nythän tämä sitten vain iltapitsausten suhteen ja voi jatkua. Paikalle jää vielä leijonien osalta, eli työt ei välttämättä teiltä vielä lopu. Ja nyt saatte ottaa kuohuviiniä, olkaapa hyvät. Ja vielä meidän leijonille sitten aplodit, ne jotka pystyy nyt taputtamaan. Niin... Kipistellään yhdessä sitten vielä kertaalla, niin kuin kaikki tuolla linjojen päässäkin on mukana. Kiitoksia kaikille etänä olleille. Täällä lähtee nyt sitten ruokailu ja niin sitä ei varmaankaan kuvata sitten, että hyvää illan jatkoa ja huomennahan te tapaatte sitten taas Zoomissa.